Finland and see some of the breeds that we just don't ever see at home. And so I find that very exciting. Tuomari tuli kehumaan sitä, se oli vielä Rainer Vuorinen, joka tuli naapurikehästä. Mieluummin mä oon täällä Suomen kamaralla. Jos ne vaan sais vähän vähemmän haukkuvaksi. Nyt toi pois sitten. Tästä ei toi tolleen voi mennä. Moikka! Mä oon Tilda ja me ollaan täällä Kangasniemen Nord-näyttelyssä tänään ja lähdetään vähän katsomaan ja kuuntelemaan, että mitä koiranäyttely-ihmiset tekee näin näyttelypäivän aikana. Meillä on myös tosi kivoja haastatteluita luvassa. Kertoisitko vähän, että kuka sä oot ja mitä koiria sulta löytyy? Moi, mä oon Rautapuro Jasmine ja mulla on Border Collieita ja Shetlandin lammaskoiria. Mä oon Kariinan Kitti, Kennel Finskai ja meillä on Skyn Terriereitä. Mä olen Vesa Lehtonen ja valkoinen länsi-Ylämaan terrieri on mun oma rotu ja sitten on ollut karkeakarvasta kettuterrieriä, silekarvasta kettuterrieriä ja sitten kotona ei ole ollut, mutta on omistanut englannin cockerin ja itse asiassa Bostonin terrierinkin jossain vaiheessa. No niin, eli terrierit on selkeästi on se enemmän se oma juttu. On, kyllä. Miten teillä on mennyt tänään täällä Kangasniemellä? No, me tehtiin tänään uusi valio sheltteihin ja Border Colliessa niin Roppi ja VSP. Ja Roppi juniori. No niin, eli todella hyvä päivä. Miten teillä on tänään mennyt täällä Kangasniemen näyttelyssä? No todella hyvin. Nord-sertit ja Junnu-sertit, Nord-sertit on saatu ja Roppi ja Junnu-Roppi. Okei. Mulla oli 2 koiraa mukana, Uros ja Narttu, ja ne oli Roppi ja VSP, ja Nartus tuli nyt sitten samalla Pohjoismaiden valio. No niin, onneksi olkoon, eli selkeästi ollut ihan hyvä näyttelypäivä. Ei voi valittaa. Onko sinulla silloin, kun sä oot aloittanut, tai voit sä, jos on nytkin, niin jotain semmoisia idoleita tai jotain, ketä sä kenen niin kasvatustyöstä tai handlaustyöstä tai tuomaroinnista sä oot niin tykännyt? On, ja silloin aikoinaan seurasin tarkkaan, koska päätin joskus, että vähintään yhtä hyväksi kehityn itse ja jos jonain päivänä mielellään vielä lyönkin kehässä nämä. Ja mä voisin sanoa, että Palosaaren Juha, Tauluksen Tiina, Kumpumäen Veli-Pekka, jonka aikoinaan auttoi mut alkuun tässä omassa rodussa. Sieltä oli se meidän ensimmäinen vesti. Miten sä oot päätynyt sitten koiranäyttelyihin ja näihin sun omiin rotuihin? No mä oon niin paimenkoira-ihminen kuin vaan ihminen voi olla, että mitä mä olin? Alta 10, ensimmäinen paimen tuli kotiin ja sitä kautta sitten vähän ykkösryhmää kierrelty. Kauan sä oot ollut tässä koiranäyttelymaailmassa ja muutenkin yleisesti koirien kanssa tehnyt? Mä oon ollut 10-vuotias, kun meillä on tullut ensimmäinen koira ja meidän Kennel täyttää tänä vuonna 50 vuotta. No niin, eli monta vuotta on tullut käytyä. Mitäs, onko sulla on aika paljon sit näyttelyitä varmasti takana, niin onko joku semmoinen näyttely tai joku tapahtuma, mikä on jäänyt niin kun tosi hyvin tuonne takaraivoon ja tuut aina niin kun muistamaan ja ihailemaan? No yksi semmoinen on, olikohan nyt 2008 oli Tukholmassa maailmanvoittajanäyttely ja sen yhteydessä oli tämmöinen iso terrierinäyttely ja se on jäänyt niin kuin mieleen siinä mielessä, että se yhdisti tavallaan niin kuin oman rodun kautta porukat yhteen ja meillä oli siellä piknikkiä, me vietettiin iltaa ja kaikkea. Se oli juuri sellainen, mitä on ollut näyttelyt silloin, kun mä olen aloittanut myöskin. On ehkä jäänyt enemmän mieleen se, niin kuin se reissu ja se yhteishenki, kun sitten taas on niin kuin kiva kuulla, että se ei ole ensimmäisen näyttely, vaikka joku Pestin Show voittava, vaan nimenomaan, että semmoista yhteishenkeä. No se yhteisöllisyys mun mielestä tässä on se, mikä antaa kaikista eniten, koska me ollaan samahenkisiä ihmisiä kaikki tässä. Täällä on kiva tavata niin kuin ystäviä ja sitten varsinkin maailmalla, niin sä tapaat niitä ystäviä, joita sä näet harvemmin, koska he asuvat jossakin muissa maissa. Luultavasti taas se ehkä mieluisin asiakin niistä, että minkä takia koiranäyttelystä tulee käytyä. On. Totta kaihan sä ilmoitat koirasi siksi, että sä haluat sille jotakin palkintoja. Totta kai se on niinku se yksi osa, mutta kyllä mulle oleellisempaa on niinku myös se semmoinen mukava päivän viettäminen samahenkisten ihmisten kanssa. Okei. Tuleeko sinulla jotain semmoista näyttelyä mieleen, mikä on jäänyt niinku ikuisesti mieleen?
On mulla. Mulla on Rovaniemen KV-näyttelyn Best in Show 1. En tiedä, oliko jopa Border Collie ensimmäisen kerran BIS 1 Suomessa isossa KV-näyttelyssä. Ja toinen on 2-päiväinen Riihimäki. Siitä on muutama vuosi aikaa. Ne on jäänyt kyllä niin kuin kohokohdaksi. Jos ei saisi valita Skyta, eikä mitään ihan samannäköistäkään, niin olisiko sulla joku semmoinen, jos ei tarvitse vaikka turkin hoidosta välittää tai muuta, että mikä olisi semmoinen toinen rotu? No se olisi Briardi. Ahaa, okei. Mikä on sulle tavallaan tässä näyttelyjutussa se juttu, että minkä takia, mikä on sulle tärkeintä, kun sä täällä oot? Kyllä se on se päivä ja se ystävät, kun meillä se lähtee niin, että me mietitään, että mitä tuodaan nyyttärimeiningillä ja mitä koiria meillä on ja mitä laitetaan kasvattajaluokkaan ja mitkä koirat. Se on se yhteenkuuluvuuden tunne, se on se yhteisöllisyys. Mun mielestä se on se juttu. Kauan sä sit oot näyttelyissä pyörinyt? No siis vuodesta 1991, eli mitä tästä nyt tulee vuosia sitten. No, onko sulla jotain semmosia tai ollut jotain niin kuin NS-idoleita tai tuomareita, kenen kehään sä oot halunnut päästä tai sä oot niin kuin katsonut heidän kasvatus- tai handlaustyötä? No, mulla ei ole sillain oikeastaan, mä oon ollut vähän semmoinen oman polun kulkija aina, mutta kyllä mulla niinku tuomareissa on semmoinen, mikä mulla on jäänyt mieleen, minkä kehään musta on aina ihana mennä. Tää on nyt vähän niinku inhottavaa, en tykkää ketään niinku, tiedätkö, profiloida, mutta Jaana Kummala on kyllä sellainen. Se on mulla, mä en tiedä, se on ollut, ehkä se on siitä, että kun mä oon pienenä tyttönä vienyt ensimmäisiä kertaa mun pitkäkarosta kollia hänelle, niin se on varmaan sieltä jäänyt. Sitten osaatko antaa jotain näyttelyssä käyville jotain vinkkejä, että mitä kannattaa vaikka varautua näyttelyissä tai muuten vähän, että... No mun mielestä näyttelyt on, että ei kannata ottaa liian tosissaan tätä. Mulle tämä on niinku sosiaalinen tapahtuma, missä mä tapaan muita koiraihmisiä ja siitä niitä omia koiran omistajia tai sijoituskoteja. Ja tapaan enemmän, tämä on mulle semmoinen sosiaalinen tapahtuma. Niin se pitäisi olla monelle, että pitää olla kivaa. Eli voisi sanoa, että sun mielestä ehkä parasta on ne niin kuin ihmiset ja se yhdessäolo ja tekeminen. Kyllä, näin on. Osaisitko sä antaa jotain vinkkejä ihmisille, että mitä kannattaa ottaa huomioon, mitä pitää ottaa mukaan, jos tulee koiranäyttelyihin? No siis aina pitää lähteä koira edellä. Eli sun pitää huolehtia siitä, että sun koiralle on riippuen, varsinkin Suomessa, missä säät vaihtuu tosi nopeasti, niin kannattaa varautua niin sateeseen kuin helteeseen ja kaikkeen mahdolliseen siitä väliltä. Eli ottaa mukaan säänmukaiset varusteet ja nimenomaan huolehtia aina sen koiran hyvinvoinnista. No niin, eli että vaikka sä taisi kaatamalla vettä, niin ei tarvitse olla jakkupuku päällä, vaan voi hyvin laittaa se sadetakin ja kumisaappaat jalkaan. Voi. Säänmukainen pukeutuminen. Jos sä et saisi valita näitä sun kahta rotua, eikä nyt välttämättä ehkä paimenkoiraakaan, niin mikä olisi semmoinen rotu, jos ei tarvitse miettiä liikutuksia tai turkinhoitoa tai muuta, että minkä sä haluisit? Apua, tää on vaikea. Nyt kun sä sanoit vielä, että ei liikutuksia ja turkihoitoa, mä olisin vastannut sulle punainen irlannisetteri, mutta mä en tiedä meneekö se nyt siihen kastiin, niin Dobermanni multa löytyy, eli sitäkään mä en voi vastata. Millä me mentäis? Apua, tää on vaikea. Mä tykkään kauniista koirista, niin kyllä mä oon niin turkki-ihminen kuitenkin, että saanko mä sen setterin vastata? Saat vastata. Olisiko se nimenomaan punainen? Punainen, ehdottomasti. No olisiko sulla jotain vinkkejä antaa vaikka aloittelijoille, että mitä kannattaa tehdä tai mihin kannattaa valmistautua tai varautua? No kaiken A ja O on mun mielestä se koiran kanssa se yhteistyö ja se koiran kanssa, että sä oot niin kun, se koira, mikä sulla tulee kehään, niin sulla on se niin kun hallinnassa ja se on treenattu ja se pitää olla sille koiralle mukavaa, että kyllä se siitä lähtee. Ja sitten on sitä mieltä, että onhan tämä nyt harrastus 10 kertaa kivempaa porukassa kuin yksin, että toivoisin, että kaikilla olisi sellaisia hyviä ihmisiä ja aitoja ystäviä ympärillä. Osaisitko paljastaa jonkun semmoisen vinkin vaikka, että mitä kannattaisi näyttelyissä tai ennen näyttelyä tehdä? Siis koiran kanssa? Koiran kanssa. Tai vaikka siis itsensä kanssa. En mä tiedä. Mä yleensä valmistaudun edellisen iltana, että pakkaan auton ja pidän koiraa hyvänä ja koitan saada koiran hyvälle fiilikselle niin näyttelyssä kuin kotonakin. No niin, eli se alkaa sitten jo niin kuin edellisenä päivänä se valmistautuminen, kyllä, että kaikki on valmiina. Ja kun Skyt on helppoja turkiltaan, vaikka ei monista uskoiskaan, ei niitä pestä ja föönata koko ajan, niin se oleminen on hirveän helppoa. Osaatko sä sanoa jotain, mikä on näyttelyissä ehkä vaikeinta?
No mun mielestä Suomessa, jos me mietitään, niin me ollaan aika sään armoilla. Se on mun mielestä tosi haasteellinen. Ja sitten näyttelypaikoissa on aika paljon eroja. Että kyllähän se niinku tietynlaisen oman haasteensa antaa, koska me ei koskaan tiedetä, mitä tuolta taivaalta tulee. Ja kun puhutaan, että on erilaisia rotuja ja erilaisia karvanlaatuja, niin kyllähän se on se mun mielestä aika selkeä. Ei ole helle hyvä, ei ole kaatosade, ukkonenkaan ei välttämättä ole kiva, niin kyllähän se on se. Me ollaan tälleen tuulen ja tuiskun armoilla. No yleisesti Suomessa järkätään aika kivasti näyttelyitä, niin onko joku tietty näyttely, mikä on sun mielestä järjestetty ja kulkee tosi kivasti? No mä oon tykännyt aina Kotkan ruususta. Rovaniemi, no Kotka sen mä sanoin jo, ja sit mitä mä nyt sanoisin? No kyllä se on mun mielestä Riihimäen puitteet on kivat. Kyllä mä siitä tykkään. Joo, Okay. Ne on mulla semmoista. Sä heti tälleen sanoo, että mikä olisi joku semmoinen näyttely tai tapahtuma, mikä on jäänyt mieleen ja on semmoinen ikimuistoisa, mitä et koskaan unohda. No näyttelyitä on paljon, mitä on ollut semmoisia hyvin järjestettyjä ja mahtavia, mutta kyllä nämä tämmöiset oman kennelin järjestämät kasvattajapäivät tai tapahtumapäivät, jossa meillä kaikki omistajat ja koirien sijoituskodit ovat olleet mukana, niin kyllä ne on sellaisia, mitkä jää parhaiten muistoksi mieleen. Kerros vähän, että miten sä oot päätynyt tähän, jos Vesti nyt on se sun ykkösrotu, että miten sä oot siihen päätynyt ja sit jos ei saisi Vestiä tai näitä sun omia rotuja valita, niin mikä olisi semmoinen rotu, minkä sä ottaisit? No Vestiin mä olen päätynyt aikoinaan mun ex-vaimon kautta. Ja silloin kyllä jo kerroin heti kasvattajallekin, että koiranäyttelyihin mä en sitten lähde, että turha odottaa. Kunnes sitten tuli ensimmäinen näyttely ja se oli VSP junioriluokasta ja naapurikehänkin. Tuomari tuli kehumaan sitä, se oli vielä Rainer Vuorinen, joka tuli naapurikehästä. Ja sitten tapahtui jotakin, mitä mä en tiedä ja tämä tie on edelleen loppumaton. Mikä olisi sitten sellainen rotu, minkä se, jos ei saa omia ottaa, jos ei saisi olla terrieri, sanotaan näin? Auts, nyt meni sitten vaikeaksi, mutta mä oon aina ihannoinut itse asiassa Suomen pystykorva. Okei. Okay. Musta se olisi hieno rotu, jos ne vaan sais vähän vähemmän haukkuvaksi. Varmaan monella on aika sama. Niin. Miksi sulla on tullut tämmöinen Skyn? Mistä tää on tullut tää rotu sulla? Mun isän sisko kasvatti nimellä Hellebergs Kennel Skyn terriereitä ja sieltä me otettiin ensimmäinen koira, kun mä olin 10. Ja siitä lähtien ollaan tällä tiellä. Miten te olette valmistautunut tämmöiseen näyttelyyn? No eilen on pakattu autoja, alkuviikosta on treenattu koirat ja liikutettu ja pesty ja trimmattu. Et se on semmoinen aika rutiinihomma, mikä tehdään joka kerta. No, sä oot nyt aika monta vuotta jo ollut, mutta onko sulla joskus tai onko sulla tällä hetkellä joku semmoinen idoli tai ihminen, ketä sä vaikka maailmalla tykkäät seurata ja oot niin kun tykännyt heidän työstään ja kasvatustyöstään tai esittämisestä? Niitä on niin monta. Tietysti Amerikan tyyli on hyvä, siellä on monta, jota voi seurata, mutta sitten taas se show-systeemi on siellä niin erilainen kuin meillä, että mieluummin mä oon täällä Suomen kamaralla. Mutta tuleeko sulla jotain vaikka niin kuin suomalaisia, jotain vanhaliittotuomareita tai joku semmoinen, kenen vaikka kehään sä oot aina halunnut päästä? No tietysti sellaisia, jotka on terrieri-ihmisiä, henkeä ja vereen on ollut Hasse tietysti, Raineri ja Marja Talvitie. Ja sitten nykyisistä tuomareista ehkä arvostan erittäin paljon Juho Palosaaren Koirasilmää. Okei. Hei, kiitos tuhannesti ja tsemppiä teidän iltapäivän menestykseen vielä. Varsinkin aloittelijoille niin saattaa olla tavallaan, että ei välttämättä tiedetä, että miten vaikka koira pitää kunnostaa, niin onko sulla antaa jotain vinkkejä tollaiseen? No hyvät turkihoitovälineet ja laadukkaat tuotteet ja semmoiset, mitkä sopii sun koiralle, niin nehän on kaiken A ja O. Kyllähän mä käytän Tauro Pro-linea itse ja sitä kautta niin suosittelen sitä kyllä kaikille muillekin. Onko sitä antaa jotain semmoista, joku vinkki, minkä sä oot vaikka oppinut, mitä ei välttämättä hirveän moni tiedä? No mä sanoisin, että kaikki lähtee siitä semmoisesta kyvystä oppia lukemaan sitä omaa koiraa. Koska siis tämähän on niin sulle kuin sille koiralle pitäisi olla mukava tilaisuus, mukava hetki viettää yhdessä aikaa, tehdä yhdessä jotakin. Eli mä sanoisin vinkkinä sen, että kannattaa opetella lukemaan omaa koiraa ja keksiä siitä, mitkä ovat ne pointit, jotka sen kanssa toimii. Okei, kiitos.
Kiitos paljon ja Kiitoksia. tsemppiä loppupäivän ryhmäkehiin. Kiitoksia. Kiitos. Kiva. My name's Katrina Santos. I've come in from Australia to judge 3 weekends of dog shows here in Finland. My breeds are Keeshond, and that is my main reason I have come over. But I'm an all-rounding judge, so I have also judged 2 further weekends with multiple breeds that I have judged here. Have you enjoyed being in Finland and judging here? I have loved being in Finland. It is my second time here. The dogs were excellent before and they're even better now. And I've had a wonderful time not only judging the dogs but also going around Finland and having a look at the beautiful sights of the country. You couldn't choose Keeshonds. What would be your, if you didn't have to worry about the coats or anything, what would be a breed you would take? Well, I also used to have boxers and I can't go past them either. I do love them very much. They are clowns of the dog show world and they are beautiful to live with. It would be also interesting to hear from a judge. What do you think about handling? Do you think it has a really important role in the dogs in the rings? And can you do too much handling? Can you do not enough handling? I think handling is important because it helps the judge to be able to go over the dogs more easily. So if the dogs are more settled in the ring with their handlers and also shown quite well or held onto quite well, it makes it very easy for the judge to see all the good features of the breed rather than trying to search or overly handle the dogs. It makes it much easier for us to see all the good qualities. So sometimes the novice handler makes our judging a little bit tougher to find the best ideal dog, because there are some very good dogs out there with some very junior or novice type handlers that could do so much better if they just practiced a little bit more. So you would say that a handler can have a really big effect on the dog and how it looks and how it shows to the judge? Yes, it can, because they're just more experienced at being able to show off the better qualities. So sometimes when a judge wants the dog to be moved straight out and back so we can see the hindquarter movement and the forequarter movement, they just move in a more straight line so that we can see those things much more easily, where the novice handler sometimes doesn't look to where they're going and might sort of go in a bit of an S, and it just makes us a little bit harder to see what we're looking for. I think a thing that people are really concerned about is their dog being too happy in the rings. Do you think it's possible if the dog is running and can stack even for like 5 seconds, do you think a dog can be too happy in the rings? Oh, I don't think there's ever too happy a dog. I would much prefer a happier dog than an unhappy dog. I would prefer to be jumped on because it is happy than have a dog attempt to bite in the ring. So in terms of that, a temperament is very much important. If the dog is not happy, it's not going to be wanted to be touched by the judge, and that's when judges are put at risk of perhaps being bitten. But the temperaments here in the dogs have been very good these past couple of weeks. I'm very pleased with the dogs here in Finland. Do you personally have a show that you remember really well? You can be showing your own dogs, or if you were judging, or something like that. Look, judging and showing is so different in different countries around the world, so it always makes it very interesting. So yes, I do love showing my own dogs, but I really do love judging dogs around the world. And in Australia, because of our quarantine restrictions, we don't have as many breeds as what we have here in Europe, so it's always wonderful to come to Europe and of course here into Finland and see some of the breeds that we just don't ever see at home. And so I find that very exciting and lovely to see. Do you have a specific show that you always will remember? I suppose because it is such a showcase of the dogs around the world and televised on TV and is so professionally handled, would have to be Westminster in the USA. I'm sorry everybody, but it is just such a dramatic way of showing dogs off too, and it is televised on TV, and they even stop the judging for TV commercials because they want the people around the country to actually see these beautiful dogs in action, which I think is so important in our world. Say like new beginners who are coming to the show, just something that you would like to tell them? Look, I think they're doing a great job with their dogs. Perhaps just a little bit more training at home. So don't let them just sit on the couch and be lovely family dogs, but maybe just do a little bit of work with them at home. We don't want them to be statues and bored in the ring, but just a little bit easier for us to go over sometimes. So it's just maybe even come to the shows and watch some of the other people showing their dogs and just take some pointers and learn a little bit from some of the other people. But overall, they're doing very good. Okay, thank you very much for your time, and we hope you have a really good weekend. Thank you very much. It's been wonderful to be here. Thank you for your time as well. Thank you very much. Kaikille haastatteluista ja kiitos teille katsojille. Jos sä haluat nähdä lisää tämän tyyppistä sisältöä, niin painaa tykkää-nappia ja seuraa meidän tiliä. Ja hei, kommentoikaa alle vähän, että mitä te haluaisitte tietää ja keneltä haluaisitte kuulla vähän lisää kommenttia.
Thank you.